You hold on to this. Go ahead. There you go. Hetkinen. Niin, kun se on hengissä nyt se... Se... Jantteri. Mähän voin mennä tänne. Do you hear anything? Huh? No machines. No tools. Let's go find that gunsmith. Maybe Booker, he's upstairs look. Now. The shrine. It's a figure of Comstock now. Okay. Mr. Lin? Chen Lin? Excuse me, Chen Lin? Who are you? You speak up! Speak up! Can't hear you over all these machines! Very loud! I'm Booker DeWitt. Stand back! These machines very dangerous. Wait downstairs with Mrs. Lin. Daisy Fitzroy sent us. We need to talk to you about getting some weapons. Machines very dangerous. No place for stupid people. Want to lose pretty head? Mr. Lin. Downstairs! What is wrong with him? Remember him dead in that cell? Maybe in some way he remembers that too. How would you reconcile that? I don't know. Excuse me, ma'am. I'm looking for Mrs. Lin. I'm Mrs. Lin? No, I mean a little Chinese lady. She was... Booker, this is Mrs. Lin. They took Chen's tools. What's he got without his tools? Well, your husband is a bit out of sorts. If he could work again, maybe... If he could work, he'd... Mrs. Lin, can you tell me who took your husband's tools? Goddamn police. They took them and locked them up in the impound in Shantytown. Sherry, would having his tools back fix his mind? Who cares? We're not getting any guns if Chen Lin doesn't have his tools. Let's head to Shantytown. Mielenkiintoista. Did you notice? Lin had a bloody nose. Seems to be in style. Hyena is a trickster. So Lin to stir up trouble. So you beware the hyena. They will leave you with naught but the sound of their laughter. This one shanted. Oh, fuck. Se Shantytown mukaan auki tähän. On! Se ei aikaisemmin ollut. Samaa paskaa tässäkin maailmassa. Found some money. Catch, Booker. Se ei muuten joka kerta sama kolikka. You wanna ask me? About what?
My finger. Sorry, I didn't... It's all right. It's as much a mystery to me as anyone else. Maybe Songbird knows, but he's not talking. I'm sorry. What for? I get to wear this stylish thimble to cover up my hideous deformity. I hear they're all the rage in Paris. No, nyt tiedetään, mitä se, miksi se sormi on tollanen. Do it now. Okay. Do it. Sure thing. Ah, se olit siinä. Mä en ole muuten noit käyttänyt ollenkaan. Täällä oli tällainen piilo. Ei, mulla taitaa olla aika maksimis ne. Maksimis nää tehot näissä aseissa. Upgrade. Miten ton saa auki? Mielenkiintoista. Shantytown. Katsotaas mitäs paskaa täällä on. You must think me some sort of freak. A girl who can bring dead men back to life. Whose only acquaintance is a giant bird creature. I must seem ridiculous. You just got dealt a bad hand. I am not going back to that tower no matter what happens. Ei sit tauria enää. Why? What did I do to them? You frightened them. Good. This is what they want, brothers. To keep you so hungry, you can't speak but to them. To keep you so ignorant, you can't think of solutions to all your problems. These people are like this because of Fink. Maybe Daisy's right. Maybe she should pay him back for all of this. Not before she pays us. We're here for guns and then the airship. Mä en edes koskenut mihkään. Nyt mä kosken. Just what the doctor ordered. Sorry.
Ne aloitti. No nyt mä voin ryöstää mitä mä haluan vaan. Koska ne vittu aloitti. My Hank lost his job at the think plant and he picked all of this hair over there. Build all mine, you worthless! Te olitte ryöstämässä, minä otan ne kaikki vittu. Food sacks. Go ahead. On it. Teemme new one. Jähän ätsimentti toi on. Ah, itse asiassa tänne pitääkin mennä. Sieltä me käydään katsomassa, mitä täällä on. Some money. Want it? Perfect timing. Siinä se repeateri tässä. Voice. En mä tykkää. Ei. Tääkin on, tää on vaan paras vieläkin. Omasta mielestä. Odd. Booker, there's a lockpick over there. Find the box to unlock. Deep underground, well, you see things from the bottom up. And down at the bottom of the city, I saw a fire burning. The fire's got heat aplenty, but it ain't got no mouth. Daisy. Now she got herself a mouth big enough for all the fires in Columbia. Mä mietin, olisikohan sen yhden noista appelsiineista voinut ottaa. Olisiko se antanut tehdä ton? Olisiko se antanut soittaa sitten? Sitä.
kitara. Increased throttle and braking control on Skyline. Ah, siinä on sellainen toimintakin näköjään. No, hyvä tietää. Mikä sitä voi säätä? Mitä ihmeellistä. Mikä vittu täällä? What the fuck? Tollas vielä nähnytkään tollas vihollista. Seems right up your alley. I can do that.
All done. Ei vittu, mitä helvettiä? Miksi mulla on molemmat aseet? No niin vittu. Onneksi toi on vaan ihan pieni loading screen. En tiedä kuinka iso loading screeni toi olisi, jos olisi... olisi vanhalla konsolilla, mutta... Toi repeateri on joku tämän maailman juttu. Se on, että se on ihan paska omasta mielestä. Piklokkeja 18, mitä vittua? Mikä tarvii yhden lippuun. No, sit käydään läpi. Can you open this? That won't take but a minute. Joo, ei tää enää edes paha, kun on noin 18 pikkiä. There. RPG. Ai niin, tää on tää. Mulla on nyt toi maksimissa, niin... ja mä en tarvi enempää salttia, niin... helaava. Feel better all. Ready. Se oli taas turha 5 pikkiä. Ah, tosta olisi sanonut crankkani. Tonne. En oo menossa. They argued some fierce at night, Lady Comstock and a prophet. Could never make out what it was about from my bunk though. After the worst, I seen she ain't left for morning prayer. So I crept upstairs to check in on her. And like
like a fool. I lingered. Scullery maid was what they called me when I walked into Comstock House. Murderer was what they shouted when I ran out. Käydään vielä se yläkerta. Tää me käytiin. Täällä oli pari juttu. Vielä käymättä. Hello! Need money? Kyllä. Fitzroy's people. Face to face at the graveyard shift, why they're just folk. Well, I guess I fell into the goddamn bottle because I stumbled back without the evidence locker key. If Schmidt finds out, well, there'll be hell to pay. Yes. Let's go. Jaahas. There they are, the tools. Now we just have to get them back to the Vox, and then we get our airship. Need some help with this? I'll give it a whirl. All yours. Who are we really helping by getting guns for the Vox Populi? It's gonna help us. Daisy can make a change, can't she? Make things better for the people here. Mä en ole vieläkään sure. Burst rifleä löytänyt. Missä on kaikki burst riflet? Kuolikke. Dodi. Well, we sure as hell aren't gonna be able to carry all this back to the shop. God, we didn't think this all the way through. What is that? It looks like a tear. Another version of this room that doesn't have any tools in it. Well, if the tools aren't in there... Then they must be back at the shop. Booker, if we go into this Terra, I don't think there's any turning back. Are you sure you want to go now? Ei mennä niinku kolmanteen ulottuvuuteen. Let's go. Let's head back to the gunsmith and finish our deal. I aim to be on that airship and well shut of this place for long. Booker, if the Vox get their way, there's going to be a revolution just like Les Mis. Oh my fucking god. Yeah. Kyllä, kiitos. Mitä siellä tapahtuu?
ever see a forest at the beginning of a fire? Before the first flame, you see them possums and squirrels running through the trees. They know what's coming. But the fat bears with their bellies full of honey, well, you can't hardly wake them up from their comfortable hibernation. We're going to Emporium, and then we gonna see what it takes to rouse them from their slumber. Can you feel it? Daisy's moved these people. Things can change, Booker, and we can be a part of it. I don't want to be a part of it. Once we get our airship, we'll be well shut of this place. Nyt se on Bulljaan. Eikä Sandy Brown. Näköjään sen pystyy tekemään tollaankin. Tää on kyllä mielenkiintoinen. Tämähän paska tää on. Tää ihan täys paska. Siis tää on aivan susipaska tää asia. Wanna hold on to this? Ei helvetti. Aivan täys paska. In this world, you're a hero. I remember I led the Vox. Slate and I burned down the Hall of Heroes. Look. Your nose. Hard to think. Two memories in the same Booker, place. Come back to me. We're going to find Daisy Fitzroy. And we're getting out of here, First Lady. Let's go. In this world, you're a martyr. These folk need a better class of hero. When it comes down to it, the only difference between Comstock and Fitzroy
That's how you spell the name. Kill your oppressor! Oh, nyt se on auki. Tähän täydekin. Press to lunge at enemies, delivering a tornado blow. Hold and release to build up a more devastating tornado blow. You bet! I lost him! Catch! Thanks! Here! Ammo! Elizabeth? There you go! Tämä on ehkä parempi tää rämmi. Devil's Kiss, noi on samat. Need money? Take it. Eli tässä maailmassa ne on tossa ees. Tää peli muuten lataa ton alueen. Se hävittää ton. Siksi on tossa. I brought us to a world where the Vox had weapons. Or I created one. Siinä. Thank you! My favorite! No niin. Vihdoinkin mä pääsin eroon tosta paska-asiasta. Factory and get our airship. This isn't our responsibility, none of it. You just opened a door to this world and we stepped through. Are you sure, Booker? Did I just bring us to a world where Chenlin was alive, or did I create it? I told you I always thought that my little trick was a form of wish fulfillment. I got my wish. Jahas. If he could
Tässä varmaan näitä tilanteen varten lisätä tehoa tähän sniperiin. Shit, mikä toi? We can't get that door open unless someone takes that airship out. Are we volunteering? Oh yeah, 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 yeah. Sitten mentiin. Korkeammalle, korkeammalle. Sabotage the engine and bring this thing down. Vittu, toi voima on hyvä. Get off this thing. Tuo oli itse asiassa tosi hieno. Kyllä joutui oikeasti kiipeämällä kiipeä tuolta. Älä muuta sano. Toi oli tosi hieno. Mitä vittua? Toi oli oikeasti hieno, kun joutui niinku suunnistaa sinne ylös. Ja sitten vielä hyppäämällä hypätä siitä. Said she was coming here for Fink. We need to take that elevator up. Bet it leads to Fink's office.
Mikäs tää on? Skyline Accuracy. Nää. Tää on kyllä niin paljon erilaisempi kuin ne aikaisemmat biosokit. Mut omalla tavallaan mä tykkään ehkä tästä eniten tähän mennessä. Pelkästään jo ton haamon takia. Oo, siellä menee vaikka mitä kivaa. Just right for each other, aren't they? Who? Fitzroy and Comstock. May Lin? Mr. Lin? My God, I was so set on getting to Paris. I didn't really think that... You couldn't have known this would happen. I had a role in this catastrophe. If you want to pretend that we're purely innocents in this, then that's your prerogative, but... Hello? Hello? Think? I saw you die, Booker. Saw with my own eyes. Fitzroy. Listen, I got you your guns. I'm here for my airship. But my Booker DeWitt died for the Vox Populi. You either an imposter or a ghost. My Booker DeWitt was a hero to the cause, a story to tell your children. You just complicate the narrative. Jaahas. Hyökkääköhän noin sitten? Jop. Nyt ne on kaikki sitten mun kimpus. Okei. What? Täällähän on laitteet. Vittu, täällä on kaikkiin päivitykset. Increase stun duration. Nyt se on täysin viritetty. Toinen. Onkohan näin silleen, että tässä maailmassa on kaikki nää? Saatavilla. Ehkä. No, pidän kerää rahaa vielä. Hello. Toi on punainen. Ei se ennen ollut punainen. Katsotaan, onko se punainen täällä toisessa valossa. No niin, hyvä, että punaisessa huoneessa on testattu. Undertow. Nice. Press to wash away your enemies. Hold to grab enemies and release to reel them in for punishment. Mä en tuu tota käyttää.
Ihan sen takia, koska se ei näyttänyt mukavalta se näin reikäkammoisena. These holes have shown me yet another wonder, though I've yet to see the application for it. They illuminate a merger of machine and man that is somehow the lesser yet the greater of both parties. The process seems to be irreversible. Perhaps, though, Comstock will have some need of this kind of thing to keep watch in that tower he is building. Elizabeth? Let me see. All done. Nousee aika korkealle. Mitäköhän mä pääsen tonne? When shooting, empty clips have 40% chance of autofilling without reload. Child. Booker, we have to do something. We have to act. We have to get in there. Niin, mutta miten? Go to the window and distract Daisy. Go!
Is this it? Is this your movement, Daisy? This is what needs to be done. You see, the Founders ain't nothing but weeds. Cut them down and they just grow back. If you want to get rid of the weed, you gotta pull it up from the root. It's the only way to be... Sen ensimmäinen tappo. Elizabeth. I guess it runs in the family. Elizabeth. Whoa, whoa, hey, hey, easy. Nyt se on sen kädessä koko ajan se. You win this fool war. You send this to New York. They ain't getting the girl. Whoever they are. Maybe I did right by you and the Vox. But in the end, they don't square anything. Anna. I'm sorry. Toi teki ton silloin. Ei, koska sit ammuttiin päähän. No toi on minä. Mutta tässä maailmassa. Mihinköhän se taas juoksee? Tuus tänne, Elisabeth. Se vaihtui vaatteensa. This is all they had. Listen. How do you do it? How do I do what? Forget. How do you wash away the things that you've done? You don't. You just learn to live with it. So the moment of truth between us. New York? Or Paris. No, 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 no! Shit. Come on, we gotta find a way to make this thing go faster. There's gotta be some sort of throttle or accelerator. Do you know something. What that looks like? I don't know. Help me find it! Elizabeth! Mukavaa. Tuntuu, että me ei päästä ikinä pois täältä. Se vaihtoi vaatteensa ja leikkasi hiuksensa. That's not it. Certainly is. Hold on. Here you are. Ei vittu noita taas. Booker, we've got to stop them. No, that's the E. No, here. That is certainly it. No, it's not. It is. Isn't. Is. Isn't. Is. Try again. No, you try. Itse asiassa tykkäsin se edellisistä vaatteista ja ulkonäöstä. Stop it! You don't know what you're doing! There it is. You've done it now. He's coming back. He's coming back. The notes were correct. The instrument was not. One needs both to get his attention. But if you know how to sing to him... He will take you where you need to go. What? Who are you? We are... Where we are needed. And needed where we are. So Comstock uses these songs. Are there others we can use? Something to keep the bird off our back? Perhaps you should ask the maestro himself. So where is he? Of course. Well, at least they left the piano.
En tiiä. No hiukset on kivat. Mut nyt se on ihan kuin siinä E3 trailerissa. That's Comstock House. If we're gonna find him, we should start there. E3 trailerissa Elisabeth oli noissa vaatteissa. Where are these people going? Wherever the Vox Populi ain't. Onks täälläkin toisia aseita sitten? Heater ammo. Joo, täällä on taas omat aseensa. Hellfire ja heater ammo. Wanna hold on to this? No, nyt se on täysin viritetty. Kitted out. Salteja. Tää on mun uusi lemppari toi. On toi Charge, se on kyllä niin kätsy voima, että wanted any part of this. Did you? Locked. Elizabeth. I'll see what I can do. What is it about that song that brings in the bird? It always has. When I was younger, I used to be excited when I heard it. Excited? He was all I had. He fed me, brought me books. He was my friend. Friend? Until I grew up. And I hated him, because he was my warden. He's just Comstock's pet, isn't he? Just like me. All yours. Petzor is no better than Comstock, was she? Once people get their blood up,
It ain't easy to settle it down again. This is on our hands, isn't it? No, niinku päänahkoja. It's locked. I'll give it a whirl. Ready. Yksi nykäisy ja se oli niinku auki. Heater. Joo, ei, missään nimessä. Tämä on kyllä, kiitos. Feel better already. Nyt oikeastaan pitäisi varmaan ruveta saltteja pistää lisää. Koska jos mä alan käyttää tota... Jos me meinaan alkaa käyttää just tätä rämmiä enemmän, niin se on hyvä olla salttia. Melee targets briefly when vulnerable victim takes 2x damage for 5 seconds. Löytyykö mitään? Niin lethal, että ei helvetti. Ja kun mulla on vielä se tuli homma, että 70% chance, niin se vielä lisää enemmän tätä. You don't think anyone can really see the future, do you? I saw something once when I first got here. A dream. It was New York, but larger than any New York I ever saw. It was burning. None of the Prophet's magic is rubbing off on you. Yeah. I found some money. Want it? Thank you. See the trails. Burn down the mountains. You are out of salts. No. Can you open this, Elizabeth? Keep a lookout. There you go. Joo, ei oo salttia. Niin, kato Elisabeth löytö. I just realized who those two are. They, well at least she, invented the technology that allows the city to float. Giant balloons? Quantum particles, suspended in space-time at a fixed height. So, not giant balloons? But the thing is, my book said they disappeared several years ago. I told you they'd come. No, you didn't. Right. I was going to tell you they'd come. But you didn't. But I don't. Are you sure that's right? Something tells me they're not exactly what they appear. I was going to have told you they'd come? No.
the subjunctive. That's not the subjunctive. I don't think the syntax has been changed. Yeah, it would had to have been. Had to have had been. That can't be right. They seem to want to help. They seem to be out of their minds. Odd, isn't it? What's odd? The fact that we sometimes... finish each other's sentences? Exactly. It would be odder if we didn't. How do you suppose they manage that? I'll get back to you after I figure out the floating city bit. Come on. Comstock House is up ahead. The seed of the prophet shall sit on the throne. He was grooming me, wasn't he? Comstock? Yeah, I think so. Then why lock me up? Well, I'm guessing you didn't want to be groomed. Maybe he had something in the works to make you... Thought they'd stay on top forever. Ha! Look at him now! Want to hold on to this? Yes. Can you get this open? Child's play. These are dire times, and done. I could ever so use your aid. I hope that's foolish. Booker, a lockpick. Grab it. Now back to the music. Hellfire. Se on sama ase. Kokeilla se. Voisi kokeilla upgradea se, jos sen pystyy. Sitä ei pysty upgradeamaan. No en oikein tiedä. Give me my old one back. Here's some cash. Okay. Johan, sä nyt löydät niitä koliketa. Stop. When we next meet, it won't be to parley. See, I went out to that Hall of Heroes to scalp your false shepherd for you. Turns out, though, DeWitt speaks Sioux. He helped me to swap words with this crippled child I've been, looking after. Now, after hearing how the kid has fared in your city, I'm thinking when we take your pelt, I'll let him hold the knife. Onks tää joku mihinkä pitää mennä? Ei. Pick this? Looks simple enough. Nyt rupee tulee pikattavia aika paljon. There. Even souls, but don't forget folks. That's what you get. Stop. Oh my fucking god, tää on loistava. I want more. More. Wanna hold on to this? Take it. Thank you. Much obliged. Oh.
Okei, tupakasta saa... ...saa suola. Ois tostakin näköjään sen. Ei täällä ollut oikein mitään ihmeellistä. Extra turha. Dance with the man. Come on. Let's open it. There. Hey, Cash! Thanks! Näissä on kaikissa samaa paskaa koko ajan. Johan se nyt tehti. Tumppaa mulle raha. Yes. Here you go, you sons of bitches! Tarvisin helaa. Vittu, kun se näkyy tuolla, mut sit se yhtäkkiä on... Mitä vittua täällä tapahtuu? Tonne pitäisi päästä. Ah, tuolta. Go ahead. I'll be fine. Sure.
Found some money. Got it. Mielenkiintoista. Niin näihin olisi voinut varmaan hyppiä, että... Hyppiä, että olisi voinut tehdä niitä ilma... ...lyöntejä. Fancy putting those lockpicking skills to work? I'll see what I can do. There you go. Go to Comstock House. Go ahead. On it. No nyt tarvis helaa. Taas vaihteeks. There. Okay. Those turnstiles are one way. Should we check out the bookstore before we leave? Yo. We will check this shit out. Ah niin, hello. Thank you. No toikin yksi tapa saada hello. Think you can pick. All done. What Comstock failed to understand is that our contract... ...is a window not into prophecy, but probability. But his money means a Lutece field could become the Lutece tear. A window between worlds. A window through which you and I might finally be together. Olisiko täällä sellainen, millä sais salttia korkeammaksi? Sally! The bastard snuck in while the Vox was shooting up the place and took my girl! Got her locked up in the salty oyster, his hidden closet he keeps all his treasures. Just need to hit the button under the register to open it, but... Button under the registry. Button under the register. Snuck in while the Vox was shooting up the place and took my girl! Got her locked up in the salty oyster, his hidden closet he keeps all his treasures. Just need to hit the button under the register to open it, but... Salty oyster. Ohohoho, sille pystyy noinkin tekee! Salty oyster. Sanoiko se oikeesti salty oyster? Was shooting up the place and took my girl! Got her locked up in the salty oyster, his hidden closet he keeps all his treasures. Just need to hit the button under the register to open it.
bastard snuck in while the Vox was shooting up the place and took my girl! Got her locked up in the salty oyster, his hidden closet he keeps all his treasures. Just need to hit the button under the register to open it, but... Mä tiedän kyllä mikä rekisteri on, mutta siinä ei ole nappulaa. Tässä ei ole nappulaa yksinkertaisesti. En tiiä. Let's go, jatketa. These lock when we pass through. We won't be able to return. Hei, tossa on rekisteri. Siihen ei pääse. Money? Cash! Ei täälläkään ollut mitään nappulaa. Can you open this? It's a simple dual dial lock. My book said most fools keep the combination no more than 20 feet away. Let's hope we find one of those fools. So keen on lock picking and code breaking. If you put a person in a cage, they develop an interest in such things. I suppose so. And I won't be locked up again. Elizabeth. Elizabeth, you... Promise me. I will stop him. No. That is an oath you cannot keep. But promise me that if it comes to it, you will not let him take me back. It won't come to that. All right? Ah, liveria, juu. Ja syvemmälle mennään. Ihan kun mä olisin ollut hirveän hiljaa tossa äsken. Lekkari kolmosen ohjaa lähti menee. Look, Vox are tearing this place apart. Ui vittu. Let's go. Mulla ei noin pitänyt tehdä, mutta... Mun piti tehdä näin.
tosta noin. Moskiitto. Ui saatana. Oi vettu, oi vettu, oi vettu. The handyman can temporarily electrocute skylines, damaging anyone riding them. Stay off. Mistä? Mä tarvin tän kyllä. Mä haluan tän. Missä se on? Tossa. Moskiitto, tule tänne. Do it now. On it. Nyt tarvis vähän niinku panoksia, mutta... Ei kai se haittu. Vaikka niitä ei olisi. Ah, toi on mihinkä pitää mennä varmaan. Ah, ei. It's locked. Give me a second. Mielenkiintoista. Back there at the shop, what you asked me to do. Let's not discuss it. No, what did that thing do to you? If he were to take me back, that's death, Mr. DeWitt. Or something so like it, I cannot tell the difference. Okei, tänne ei pidä mennä vielä. No ainakin tuli seivattu. Siinä oli checkpointti. Maksimia vedetty. Mä oon tainnut jo löytää mun endgame-aseet. Sender aid. Adds explosive damage. Nice. Want to hold on to this? Can you help me out with this lock? Thank you.
Pikkasen iso ilmalaiva taistus. The founders will be the founders will bleed. Ollaan nyt tossa. Reclaimed for the people of Columbia. Tässä on se, mitä mä ihmettelin, että mikä se oli. Mitä tää niinku tekee? Press to generate a magnetic shield. Hold to absorb damage and release to throw it back. Hold and release to create an explosive trap. Ah, se on tollainen. No thanks. Tuolla. No nyt se tökki on maksimis. No tästä taitaa olla jo kaikki voimat ja aseet ja kaikki. Hei, mitä vittua, toi väärin. Missä sä oot? Thanks. Ja oliks se siinä niinku? Sitten ei pääse. Vähän jos helaa löytäisi. Mestat on kyllä mennyt ihan vituiksi. Tää oli niin pretty hieno. Hieno rauhallisen näköinen peli, mut nyt alkaa mennä jo. On tää vieläkin värikäs peli, mutta nyt niinku rupee olees niin jännässä. Great.
open this? Looks easy enough. All yours. Thank you. Ooh. In front of all the men, the sergeant looked at me and said, "Your family tree shelters a teepee or two, doesn't it, son?" This lie, this calumny, it followed me all my life. From that day, no man truly called me comrade. It was only when I burnt the teepees with the squaws inside did they take me as one of their own. Only blood can redeem blood. Yes. Mä oon nyt mennyt ihan hiljaiseksi, kun tää on... Niin paljon kaikkea tapahtuu tästä. Holy fuck. Aivan liikaa kaikkea tapahtuu. Tai ei aivan liikaa, tää on just hyvä, että tapahtuu kaikkea, mutta... Sit samalla miettii koko tän miten tää peli on mennyt tähän asti. Ruvetaan lähestyä tot mestaa. Beyond that gate lies Comstock House. Tonne pitäis mennä, mut mitä täällä? Siis onks täällä oikeesti näin paljon kaikki eri alueet? Vähän toikin aukeaa. Joo, ehkä mä menen takaisin, tai menen sinne, mihinkä pitääkin, kun musta tuntuu, että me tullaan tänne takaisin. Vai tullaanko? Ei välttämättä tulla. Tai sit tullaan, joo. Joo. Jos taisi joku sivureitti, niin se olisi paljon lyhyempi. Ihan varmasti. Eli nyt mennään vaan tonne, niin todennäköisesti me vielä tullaan takaisin jossain vaiheessa. Elizabeth! Lady Comstock, how lovely to see you! Wonderful of you to make the journey, especially considering your painful death 19 years ago. Lady Comstock? The dress. The thing has mistaken me for my mother. Your fingerprints do not seem to be your own today, Lady Comstock.
Are you unwell? This isn't going to work. I think it can. Your mother's dead, Elizabeth. Yes. I think it's time I paid my respects. Let's head to where she's buried. Ei vittu, mä menen jo... Tää on just tää... Ei helvetti. Tätä se... Tää siitä seuraa, kun peli tekee itsestään sellaiseen, että on just sivureita ja yms. Ja sitten kun on just tällä oikeesti... Jo oikeesti pitää mennä. Mennä johki. Vittu mä selitän. Niin, tällainen situationi käy sitten, tietenkin. Onkohan täällä vihollisia nyt? Where are you going? Come on. What are we looking for? Täällä ei vielä ole vihollisia. Nyt siinä on lukko. Do it. There you go. It's your mother's grave. They have her preserved in an airtight chamber. The fingerprints will get us into Comstock House. She's your mother. The mother who abandons their child doesn't draw a lot of sympathy in my book. Take a moment to think about what you're doing. There. Will you open the door or do I have to go in without you? Elizabeth. It's her. How are you, mother? Locked up in there, huh? Looks like you and I have some common ground. Let me do it. No. Let me do it. Fuck. You see, child? You chose to follow a false shepherd, and he has led you astray. Noi kajarit. Elizabeth, are you all right? Where did she go? Hold on, you need to rest for a minute. No, I'm getting that hand. Elizabeth, why is your mother a ghost? She's not. He used me to power that device. He opened up some kind of tear. Oh, fuck. Defeat the ghost of Lady Comstock. Voi vittu, ja saatan. Miten näitä kaivee? But what is she? Alive or dead? Why do you ask what? When the delicious question is when. The only difference between past and present is semantics. Lives, lived, will live. Dies, died, will die. If we could perceive time as it truly was. What reason would grammar professors have to get out of bed? Like us all, Lady Comstock exists across time. She is both alive and dead. She perceives being both. She finds this condition disagreeable. Perception without comprehension is a dangerous combination. Look! Footsteps.
She goes to unfinished business. We have to follow her. Convince her to open the gate to Comstock House. It's a shame you have need of her to enter Comstock House. Frankly, she doesn't seem all that cooperative. There is a way to bring her to reason. Three truths you must discover first. Truths which, in this world, Comstock has destroyed. If only one of you had the power to alter time and space. That would be a blessing, wouldn't it? Hmm. Well, they're sarcastic. There's something... Find the three... off about Lady tears. Comstock. Yeah. I noticed. The no, 8 years, one tears. She doesn't belong here. I brought something through. I'm not so sure it was her. Tears olisi tota... kyynelä. Tears on repeytynyt. Tääkin on yksi tapa päästä ylös. Ui vittu! Suola! Missä olet? Booker, catch! Thank you. Missä se mulkku on? Ostaa pari panokset. Tuo. Cash. Thank you. Wallokan. Dori. Jaas. Got a lock here. Keep a lookout. There you go. Tää on nyt kaikki käyty läpi.
What did you mean before when you said Lady Comstock didn't belong here? She's almost feral. It's like she's a reflection of... I don't know. They've been dead these 7 days. That's insanity. What proof would you have that Mr. Fink would hurt the Lutesses? The Lutesses told me. The Lutesses? When? Yesterday. Yesterday morning. Rupert, they've been dead these 7 days. Tähti kahteen eri suuntaan. Mennään tänne eka. Tuo? Ei. Vielä eteenpäin. No. Onkohan se tuolla? Perfect timing. No niin, jotain propaganda videota. Aivopesuvideot. Hetkinen, mä oon nähnyt näin. Mä oon nähnyt noin ennen. Okei, tästä lähin mä annan noite olla, koska mua ei kiinnosta yhtään noita yleensä. Nice. Täällä on ollut bileet.
All right, let's continue. Mihin me jäätiin? Mä oon huomannut, että nyt niinku pelin loppuun kohti niin on alkanut hirveesti tulee tällaisia niinku area fightteja. Elizabeth. There you go. Se oli nopea taistelu. Mä oon just herännyt, niin meinasin, että tänään mä pelaan ainakin tän pelin loppuun. Mä haluan jo nähdä tän loppuun. Tässähän on vielä tietenkin toi... Hello! Niin toi 2 DLC:tä. Mulla on 3 DLC, mutta se yksi on taas sellainen trial taistelu juttu, niin mä en sitä vedä, mutta tässä on 2 tarina DLC:tä. Episodi 1 ja 2, Burial of the Seekohan se on. Jos mä oikein ymmärsin, niin siinä mennään. 50%. What's that? 50% of everything people earn here goes right to Comstock as a tithe. I gotta get me a job in the profit business. Eli veroja. Niin se on niinku kaksosainen DLC. Nehän DLC, se on jännä, että ne on myynyt sen kahdessa osassa. Et on niinku episodi 1 ja 2. Mutta Think you can pick this? This won't take long at all. Niin. Pelaa sit sen läpi. Sorry. Jos tartutan haukottelu. Footsteps seem to go down to the vault. Make us tää mene. Okei, tää menee sen verras. Eipä mene muuta. Tää on ihan erillinen alue. Hoarder. Look. There's a cipher written on the stationery. Hudson's Tailors. Maybe that's where the code book is. Hudson's Tailors. No te ei muuten hirveesti ollu noin cyphereet. Toi on niinku kolmas vasta. Mä luulen, että niitä ois ollu enemmän tän pelin aikana, mutta... Niitä ei oo hirveemmin ollu. I found some money. Want it? Cash! Joku tää joka kerta opettaa tää uudestaan, kun pelin käynnistyy. When revive, recover, full...
Ihan turhaa paskaa. Eli joo, kyllä mä sen näen sit, tai ymmärrän missä se on se cypheri heti kun tota mä näen sen mestä. Mennään tänne eka ennen kuin mennään taas taistele. Found some money. Thank you. Tonne ei pääse. Tuolla on taas tollaan mulkero. Salttia vai? Voisko heitä? No ei se enää heitä näkö. Sitten olisi saanut hyvät suolet. Täällä. Se olisi varmaan oikeasti heittänyt tuon kyseisen tosta. Sen mestan nimi nyt oli. Here's some cash. Niin se etsii noista niitä. Noista deposit bokseista. Laitettu tähän. Lockpicks. Can always use more of them. Where? Tell me, where? Where do you have them? Lockpicki. Ei löydy lockpicki. Dropping a weapon creates ghostly ally for a few seconds. Dropping what? Yeah, no thank you. Siinä on. Pikki logit.
Mä haluan openaa sitä teariä. Mikä se mesta oli, mihinkä piti mennä? Need a lock picked. That won't take but a minute. About a minute. There you go. Joo, niin vissiin menee minuutti. Lutess says the bastard is a creation not of her womb, but of some unholy science. I do not know which is true. The child is no more divine than I. What says that for my husband's prophecy? He begs my silence, but I can only offer him forgiveness. But with repentance, need come truth. I can suffer his lies no longer. Mä en vittis mennä ton teariin sisään. And if I do this, this sabotage, all their patents? All of them, Mr. Fink. Now, why does the Prophet want these two killed? For the same reason Lady Comstock lies buried. Child. And why does he want me to do it? Because only you can make it seem an accident. I think that's the real Lady Comstock. I think she's a combination of herself and my feelings towards her. What do you mean? I'm just so angry at her and at my father. I think she's her, but she's also partly me. I'm not even sure I understand it myself. Only survive so long as my line sits the throne. Yet Lady Comstock produces no child. I have done what a man can do, yet there is no child. I've asked Lutessa about the matter, but even she refuses to help. Alkaa olla niin tehokkaat kamat, että nämä taistelut ei ole pitkiä. Tietenkään mulle ei ole vaikeammalla vaikeusasteella tämä, kuten silloin alussa otin se mediumin. Mut silleen kun rupeaa miettimään, niin tämä niinku, kun vertaa tähän mediumiin vaikeusastetta ja sitten niitä edellisten pelien, niin tämä on paljon helpompi. Tää paljon. Siis tää on pienesti helpompi. Joku tätä rahaa on niin helvetisti, kun mä en käytä sitä. Toki, että ostais rahalla noita no kaikki kykyjä ymmärs tällaisia, niin olisi rahat hieman lopussa, mutta kun en mä edes käytä niitä niin sit rahaa, niin what?
Nyt mä oon sekasin. Joo, me tultiin täältä. Pääseekö sinne edes takaisin sille Cypherille? Kun täältä me tultiin. Onks tää niinku ovet auennu? Tää on tää mesta. Joo. Eli tänne pääsee Cypherille takaisin. Se vai missä vitussa se nyt oli? Haluan nyt löytää sen sen Cypherin, että mä tiedän missä on. Se vaan, nyt tuntuu siltä, ettei pääse enää sinne takaisin. Mitä vittua? Oliks tää auki ennen? Jos sinne Cypherille ei enää pääse. Ei jumalauta. Eli sen olisi sen vastauksen löytänyt vähän aikaisemmin. Kun eihän tää oo sinne. Joo, ei tää oo sinne. Eli sinne Cypherille ei enää pääse. Vitun nais. Ellei tää on se tää on muuten se eka taistelumesta. Toi on se iso ovi. Mitä mä silloin katteli. Joo, tää on tää. Niin se on täällä. Täällä. On se Cypheri. Okei. Okay. Miten tässä pelissä katsottiin taas? Se mitä... Ne missionit. Vigor-menu... Mä en ole edes Vigor-menuun kokeillut. Gameplay-menu. Ah, niin tää. You found a secret box code, Elizabeth needs a cipher to crack the code, find the cipher. Mä en olisi tätä käyttänyt. Mä en ole koko pelin aikana käyttänyt tätä puolta. Ei helvetti. Niin täältä näkis kaikki nää, mitä mä oon viritellytkin näitä ja... Voimat. Ei saatana. Vittu mä oon kyllä loistavasti pelannut. Aha, kun tät pitäis pohjassa, niin pystyis vaihtaa näitä. Alright. Joo, nyt mä tiedän missä se Cypheri on. Eikö niin se... Niin. Nyt pitäis vaan se vastaus löytää jostain. Mä en oo vaan varma missä se on. No vittu aivan sama. Leave area. Missä se Cypheri voisi olla?
missä olisi olla Cypherilla. Mä en jaksa etsiä sitä. Bioshock. Infinite. Cypher. Bank. Niitä cyphereitä on vaan 3 olemassa. Hudson's Fine. Joo, mä tiedän, että se on Hudson's Fine Clothing. Hyvä, mä en edes löytänyt vastaus, vaikka mä yritin niin huijata. No, ainakin mä sain muistutuksen, että missä se on. Se on Hudson's joku vaatemesta, mihinkä pitää mennä. Me ollaan vielä Bank of Liberatissa. Voisiko se olla mukaan? Joku on polttanut tällainen. No vittu, jos mä en löydä sitä, niin mä en löydä sitä. Market District. No siinähän se vittu Hudson on. Looks easy enough. Tossa on. No siinähän se. Looks like it. We should head back to the bank. Eli ne... No, ne... No. Niitä ei oo ku 3 cypheria, että... Ei enää oo väliä, koska mä tiedän ton, mutta... Jännä, että ne näköjään pystyy olla eri levelissä. Tässä on niinku... Toi loading screenin välissä. Mä niinku luulin, että ne pitää olla samalla alueella, mutta ei näköjään. Ja niin mä voin sen cypherin mennä hakemaan. Olisin varmaan oikeesti etsinyt sitä jonkun aikaa täältä. All right, let's see. Type 3 letters to spell the voice. 3 letters. V-O-X. Try the typewriter. I know the prophet is a liar, but he can't be.
is a murderer, but he cannot be. For if the future lies only in the imagination of God, why would he reveal it to such a monster? Okei, nyt on toikin tehty. Tunne. Ja toi oli viimeinen Cypher. Mä olisin ehkä halunnut vähän enemmän, niin 3 tuntuu jotenkin vähältä. Mut sinänsä, jos niitä olisi jokaisessa vähän väliä tämän pituisessa pelissä, kun tän pitäisi olla vaan joku 12 tuntia pitkä peli. Niin, tämän pituisessa pelissä se ei voisi olla liikaa. Mitä tää on? Look at those pennants. Seems like the Vox have chosen their favorite color. Seems about right. No. Kun mä en tiedä mistä suunnasta mä tulin. Tulinko mä niinku täältä? Vai jostain muualta? Mä varmaan itse asiassa tulin tuolta alun perin. No, fuck it. Kun en muista tasan tarkkaan mihinkä pitää mennä. Se on niinku, se on jännä, että parikin päivää riittää siihen, että meinaa unohtaa. Et mihin pitää mennä. Eiku joo, tää on tää. Tää alue, joo. Nyt mä muistan, missä me mennään. Tää Elisabeth näyttää taas tietävä, mihin mennään. Vai tietääkö? Ei. Se vaan juoksee jo näköjään. Yes. Niin joo, tännehän se piti mennä. Muisti alkaa palautua pätkittyä. Me mennään nyt takaisin sinne hautausmaalle. Varmaan mennään. Koska se on tässä. Ei, kun me mennään tänne. Onks tää vittu se alue, mikä oli ihan sen toisen alueen vieressä silloin?
ovet on. Kun tää on Market District. Ei se olekaan tonne. Tonne siis. Mitä vittua tän nyt haluu, nää jalanjäljet haluu tänne? Mitä tää? Elizabeth. That won't take a bit of minute. Okei, toi. Joo. There you go. Thank you. To control me? Aha. Ei vitun peli, miksi sä heittänyt tätä kautta? Jumalauta on mikä peli. Miksi se heittänyt täältä, vaan se kierretti tuot hevon helvetistä? Tosin minä nyt tyhmänä kävin tietenkin katsomassa asiaa, mutta mä halusin tietää. Tietää, että oikein. Heittikö tää oikeesti mut jotain ihan kilometrin reittiä? No, let's go sitten. Okei. Okay. Tuolla on tuo Final Tear. Katsotaas mitä ihmeellisyyksiä täällä on. Täällä on ainakin taas tällainen. Saakohan nää kaikki edes täyteen? Comstock seems to have been made sterile by simple exposure to our contraption. A theory. Just as sexual reproduction can de-emphasize the traits of each parent, so goes the effect of multiple realities on our own. Your traits dissipate until they become unrecognizable or cease to exist. Ja Comstock ei pysty tehdä lapsi. Okei. Okay. Interest in your dear prophet is non-existent. And Madame Lutess. Furthermore, the man is quite sterile. It's a lie. Come and get your little bastard! I want her out of my house! Sterile. Parents. Then what were you to them? A child that they decided to imprison. I don't understand. Why would the twins send us to find three truths? Were the tears somehow related through a kind of quantum field, or were they? Elizabeth, why do you understand? Who? You mean? Oh. All right, come on. Eli nuo Comstockit ei ole sen vanhempi. Miten vittu tää tapahtuu? Seems to believe the child is a result of some errant act of carnality between myself and her beloved prophet. I told the poor woman the truth, that the child was a product of our little contraption, but I think she found that less believable than her delusion. Okei, tää meni just taas mielenkiintoiseksi tää homma. Mä voin valita kumpaa sun reittiin mä menen. No mennäis nyt tällä kertaa tätä reittiä. Eli toi... Alun perin sanottiin, että toi on niinku Comstockin lapsi. Mut nyt se ei olekaan. Seems easy enough. Kuka vittu toi Elisabeth on? Got it.
Need money? Take this. Ooh. Financial district. Meidän pitää nyt mennä sen Comstockin talolle. Oliko se nyt niinku missä? House Gate. Okei. Se on siis varmaan... varmaan jossain täällä. Hetkinen. Comstock House on tuolla. Okei, eli se on, täytyy mennä tonne ylös. Ylös johki. Mikäs tää? Hän on edes nähnyt tätä aikaisemmin. Muuten just rupesin miettimään, että ne varmaan saa täyteen noin kaikki ne kyvyt. Tää ne niinku suolat ja yms tällaiset. Mut kun mähän oon missannut osan niistä... niistä tota... noista lukoista. Heti siinä peli alussa. I had trapped the atom in mid-air. Colleagues called my lutece field quantum levitation. But in fact, it was nothing of the sort. Magicians levitate. My atom simply failed to fall. If an atom could be suspended indefinitely, well, why not an apple? If an apple, why not a city? Okei, me ollaan nyt tässä. Tänne piti mennä. Toi nuoli ei oikein tolla alueella näköjään ole mitenkään järkevä. Harmony Lanes. Mä varmaan muuten kiersin väärää reittää. Ei olisi kannattanut tätä kautta mennä. Joo, ei olisi pitänyt tätä kautta mennä. Fuck! Olisi ollut helpompi, jos mä olisin sit toista kautta, kun se on tuolla se. Voi helvetin vittu. Mä kiersin niinku 10 miljoonaa kilometriä, vaikka se on niinku ihan tossa. He killed Lady Comstock. Lutesis. And anyone who knew the truth was better dead than alive. I'm not even his daughter. I'm just some... specimen to be poked. No, you are not. Elizabeth, listen to me. What you've been through, ain't nobody in the world deserves that. Booker. We're getting out of here, you got it? You're never gonna have to look back. Not my mother.
both. This for you. I know you hate me for not being your daughter. And I hated you for not being my mother. Mitä kannattaa tappaa mahdollisimman nopeasti ja aamu. Se vaan, että mulla loppuu hela. Olisiko täällä mitään helan tyylistä? Thank you. Oh fuck. Olisiko sulla... Mitä helaa tai mitä? Do it. Please hello. Sniper. Aika vaikea taistelu. Tää koko ajan nostaa lisää noita vihollisia henki. I owe you an apology. Comstock used me to bring you back, but I brought back a version of you from the reality that I had built up in my own head. He pretended to love you, like he pretended to love me. I am not your husband's bastard. I am his victim. My days of victimhood are done. We must forgive each other, because there is one far worse than you. The prophet killed me because you wouldn't keep his secret about me. If that's so, then why am I alive? Not in this world. Maybe this is you in another world where you never knew him. Or where I saved him. Yksi, minkä mä haluun tehdä vielä, on mennä sinne hautausmaalle. Se vai, mihin missä vitussa se olika.
Missään viitossa se olikaan. Mä todennäköisesti kierrän ihan vitusti. Mut aivan sama. Comstock House Memorial. Okei, se on Comstock Housen luona. Elizabeth? Seems easy enough. Got it. Tää on kivaa täällä. Kierri. Ei mitään muu kuin yksi kieri, nois. Mutta muuta oikeesti vähän panokset loppu. Ei vittu, mä olisin tosta nähnyt sen, että mihinkä pitää mennä. Toisin varmaan siellä taistelualueellakin nähnyt, että mihinkä pitää mennä, mutta no, aina ei voi voittaa. Joo, tuolla Memorial Gardens. No, vähän juostaa. You're low on ammo, find more. Joo, mä ymmärsin jo. 10 kertaa sitten. Shotgun. Medical kits. No toi on vielä samanlainen. Ne kaijarit on hävinnyt. Tätä mä mietin, että miten tänne pääsee. Siinä näyttäisi, ettei siinä ole niinku mitään, millä sen voisi aukasta. Ehkä siinä pitäisi olla joku lukko, mutta mä en tiedä miten se vittu. No. Aina ei voi voittaa. Vittu toi ääni. No, let's go sisään sitten. No toi ei näytä hyvältä toi kuva. Eikä tää... Oh shit. Down here. Tässä tulee joku taistelu. Oh fuck!
En mä tällaista taistelua meinannut. On taas tää uni. Bring us the girl and wipe away the debt. Bring us the girl and wipe away the debt. Tällä kertaa mä voin open that door. Aa, mun pitikin mennä sen. Stop! Stop it! Stop it! Don't hurt him! I'm sorry! I'm sorry! I never should have left! I never should have left! Take me back! Take me home. Please. Enter Comstock House. I gotta catch up to her. Yep. Jahas, mun täytyy käyttää hyväksi tätä. Come after me if you want. I'm not letting you take her, you hear me? Ah, you feathered piece of shit! I'm not going to... What? Snow. It's July. Elizabeth! Can you hear me? Get your hands off of me! Just take me back to my tower. Please, please. Our Lady Elisa. Elizabeth. What the hell? Some men dream of money. Some men dream of love. My father dreamt of a flood of fire. We were given Eden, and we turned it into Sodom. Why do we deserve salvation? The Lord gave Noah a fish in the form of a flood. But he was not so easy on me. He said, Prophet, I want you to train a nation of fishermen. Tuo oli Elisabeth. Tuo on kyllä varmaan toisen maailman Elisabeth. Tai tän maailman Elisabeth, ei se... What is this place? What do you plan to do to me? What the fuck are you? Tähän ne rääkkää sit Elisabeth. Mikä vittu sinä olet? Oh shit! Ei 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 saa! Satana! This is not good. Yeah.
Onneksi on noin voimat. Mikä vittu perkele se, joka huusi tossa oli äsken? Damn it! I gotta find a way in. Listen, I just want to see the girl. What were those? Doesn't matter. We just gotta get to the warden's office. Sieltä on tulos jotain. Please, what is this place? Just send me back to my tower. It's too late for that now, child. Your father gave you a lovely home, and you chose to destroy it. He's not my father.